Se on Paskavitsi Battle Suomen eri kunnista, osa 5. Ja Markku ja Juha ja Tuomas täällä jälleen. No, teitä viihdyttämässä. Moi. Moi. Siitä lähtee. Ensimmäisenä Enon tekijä. Enon tekijä, hän oli aikoinaan tunnettu autoistaan. Niin minkä niminen kunta se oli silloin? No. Renault tekijä. Minkä takia blondi yrittää kusettaa turisteja Saanatunturin juurella? No. Koska ohjeessa sanotaan, että huiputukseen on hyvä varata aikaa ainakin 4 tuntia. Hyvä. Pidin. Juha tässä vei nyt multa vähän maton alta. Mitä enontekijöläiset huijarit tekevät? No. Huiputtavat saanaa. Joo. Ai. Te olisitte niinku samalla lähteellä. Joo, kyllä. Tai tunturipuroilla jopa. Joo. Meille piste. Mulla ei Juhalle piste. Aha, just joo. Joo, Markku editoi, niin katsotaan miten käy. Tää tulee rökälle voitto meikäläiselle. Ei tainnut tulla pisteitä meille. Markku, ota 3 pistettä itsellesi. 3-0 johto tästä näin. No. Vittu, me kiritään. No. No niin. Mutta sitten, kohti seuraavaa kuntaa. Seuraavaksi sitten Suomen Chicagoon, eli Kauniaisiin. Ei ollut juontaja vierittänyt. No jos Huvila ja Huussi ohjelma kuvattaisiin pelkästään Kauniaisissa, niin mikä sen ohjelman nimi olisi? No, Huvila ja Huvila. kun rikkaat kauniaislaiset pitävät rapujuhliaan, niin mitä köyhät tekevät? No kysykää Kouvolasta. Täysin syyttä suotta taas. Voi kysyä myös Forssa. Joo, totta. Tai Nivalasta. Forssa ja Nivalasta. Joo. Forssa on kyllä paljon enemmän niinku perseestä. Niin, joo. Minkä niminen on ruotsinkielisten meisselimiesten kerho Kauniaisissa? No, Gran Kulli. sait tosta alustuksesta pisteet. Mä Meisseli. silleen, että tuperenkäs tolle kyssäriin. Gran Kulli. Vaasalandia, huvipuisto mahtava. Muutama siitä. Ei Vaasaan. Kyllä. Sinne. Minkä mainoslaulun jälkeen Vaasan markkinointipäällikkö sai potkut? No. Vaasa, puhdas koti vetää puoleensa. Ei ois pitänyt olla naamatta itse. Ja hyvä toi tapa kertoa. Joo, kiitos. Oikein. Siinä olikin sen hyvät puolet. Minkä niminen on vaasalaisten runkkareiden kaupungin osa? No, Vetokinnas. Mitä eroa on Vaasalandialla ja Danillä? No. No, Danny jatkaa edelleen. tunnustaudutko tässä julkisesti niin kuin Danny faniksi nyt? Enemmän kuin Vaasalandiassa kävijäksi. Mutta on kyllä yksi onnistuneimmista niin kuin huvipuistotunnareista sille, että kyllä toi se Vaasalandia edelleenkin aina silloin tällöin päässä soi. Ja mulle oli jopa yllätys, että se on nurin. Mä ajattelin, että se on oikein kielivoimainen. Ei se kyllä ole vissi ollut. Ei ole paljon laulua kuullut. Sen verran Wikipediasta katsoin, niin Ysärillä oli niinku menestysvuodet. Joo. No. Sitten aika sellainen Tasasta. diagonaali. No. Sitten lähdetään Coca-Colaa hörppimään Kokkolaa. Kuka on elokuvistaan tunnettu kokkolalainen? Voi paskaa. No. Francis Ford Kokkola. Kokkola, joo. Mä taisin sanoa Kiti Kokkola. No senkin suoni. Joo. Hävettää itteni puolesta. Ja sinun. Kiitos. Mikä? Ja nyt on aika myöhä. Mä tulin suoraan töistä. Katsojia, niin kuin, että nyt on niin kuin, iltatöistä siis. Niin kello on nyt jotain 9. Nyt on aika myöhä, niin kuin, meille myöhä. Juha, ole hyvä. Mä haluan tehdä pois mun kämpästä.
Mikä sangen ikävä vaiva on kokkolalaisilla jääkiekkoilijoilla? No, Kokkolan herpes. Kokkolahan kohoaa 88 senttimetriä vuodessa niin kuin merenpinnasta. Mhm. Tämä on niin kuin siinä mielessä erinomainen uutinen, että 15 000 vuoden päästä niillä on siellä ihan kohtalainen hiihtokeskus. Että ihan vaan kokkolalaiset, että malttakaa vaan. Se on kyllä hieno juttu. No. Ne aloittaa niin ensin lasten rinteestä. Sanoinko me itse asiassa, että vuodessa? Metriin vuodessa. Vuosisadassa metrin 15 Niin, vuodessa. no joo. Joo. Niin se olisi kyllä aika kova, niinku, ihme, että siitä ei olisi uutisoitu enemmän. Joo. Kokkola kohaa metrin vuodessa. Tällä voi olla katastrofaaliset seuraukset. Jos helvetin vaikea niin valaa sokkeliin vaikka oikein. Ne. Joo. 88 senttimetriä vuosisadassa kohoaa siellä. Joo, niin just. Vähän liioittelua toi. Se olisi korkeampi kuitenkin kuin Mount Everest 15 000 vuoden päästä. Joo. Siellä on kaupunginhallituksella aina Suunnitelmat. Mitenkäs me Vähän jo herrat ja rouvat tänä vuonna kaavoitetaan? Ottakaa Kokkola minut sinne markkinointiporukkaan Niin, no, mukaan. Mihän on yrittänyt sinne, mutta ei ole vaan tärpännyt. ei ole tärpännyt. Seuraavaksi lähettää Perholle. Ei mitään hajua missä se on. Millä perholainen kangaskauppias pyytää kalaa? No, Pimennysperholla. Liittyykö tuo pimennyshomma jotakin niin kalastukseen? Ei mitenkään. mä Mä vaan tykkäsin sanasta pimennysperho. Joo, hyvä. Jos Arsi Harju ei olisi voittanut olympiakultaa Sydneyssä 2000, niin mikä hän olisi ollut? No, Olympiakoittaja. Erinomaisen hyvä. Erinomaisen hyvä. Huomaa kuinka väsynyt on. Mä nauran, niin kuin, mä oon varmaan ainakin naurannut jokaiselle omalle vitsille niin kerrottaessa, mutta nyt ei, niin kuin, ei pysty olla hihittelemättä. no. Kuka on perholainen supersankari? Superhoman. Juha. Varkaus. Noniin. Mitä varkauslaisilta ei voi varastaa? No, Heidän arvokkuuttaan. Vittu tää. Toi jatkuvia toi vitsi, mutta ihan sama. Mennään eteenpäin. Mä en osaa kertoa näitä tänään. Siis se olisi jatkunut niin, että on paha varastaa jotain, mitä ei ole. aivan niin. Mutta joo. Minkä niminen on Varkauden pianoismalli? Taskuvarkaus. Hyvä juttu. Oikein. Hyvä juttu. Mä en kestä tuot sun saakelin silinteriä. Tää on vähän liian... Silmiä ei ole näkynyt sut koko videolla. Rainerin asuinpaikka on Varkaus. Mikä on Rainerin työpaikka? No, Sama. Ei vittu ammattinsa eikä työpaikka. Ammatti. Piti kysyä. sitten lähdetään tuonne Turkkuseen. Silobu. Valmista. Joka kunnasta on hattu erilainen. Niin. Mitä turkulainen paloittelumurhaaja antaa lahjaksi? No se toispuolijokkeen. No, testataan sitten. Jos nyt menis oikein kysymys ja vastauskin. Ehkä, en tiedä. No joo. Nyt tarkkana. Mikä on oranssi, äänekäs eikä liiku? No. No, Tommi Läntinen funikulaarissa.
Oli hieno vitsi. Eka piste. Nyt oli hieno vitsi. Se oli- Ihan se oli oikeesti. hyvä. Toi oli ihan perhana hyvä. Tähän laitettiin sydäntä. Mitä Keski-Suomesta kotoisin oleva ihminen tilaa Turussa virvokkeeksi? No. Kakolan. Eteenpäin. Mennään sinne viimeiseen, päästään pois täältä. Voi jotenkin nyt. Mä kuunnellaan itse. Kemi! Kemi! Mikä se on? Kemi tuo. Ota nyt Suomen. On hiljaa. Odota. No. Okei. Kemi. Tuo Suomen onnellisin paikkakunta. Onko näin? Ei todellakaan. En mä Ai, tiedä. Montas viikonpäivää noilla kemiläisillä oikein mahtaa olla? Ei mitään tietoa. No 8. Mahti, kemi, pelasu. Kauan kirjoittelit. Ja minuutin. Se oli hyvä. Mä tykkäsin. Joo. Nyt mä vedän tän pokerinaamalla loppuun asti. Oho. No niin. Kun kemiläiset ovat pinteessä, niin kuka tulee pelastamaan? No. Batman! Pidin pokkani. No teit, minkä lupasit kyllä. Kun 2 kemiläistä, niin niille ei oikein juttu luista, niin mitä niiltä puuttuu? No kemiaa. Malttamattomina kun odotatte siellä, niin kutososa on kyllä tulossa. Tulee varmaan tähän heti perään, aletaan vetää tosta noin. Hei, otetaanko ekstrana tähän näin? Kokeillaanko? Kokeillaan. Otetaanko joku kunta tästä näin ihan, että pitää oikeesti lompata? Otetaan vaan. Ihan. Niin, mä otan luettelun tosta noin, niin sanokaa joku lukema. 117. Okei, sillä mennään ihan sama mikä se on, pöytyä. Okei, sitten improvisoiden tästä pöytyä. Okei, Valmis. meikäläinen. No. Joo. Aloitanko minä? Ihan sama. Joo. Mikä on hyvä tapa hankkia vähän lisätienestejä pöytyällä? No. Pöytyä yötyöt. Joo. Ei, hullumpi. Ei. Oikein hyvä. Mitä pöytyällä niin juhlissa tehdään? No. Mitä nää tietää? Laitetaan potua pöytyä. Miksi sä sanoit sen noin? Minä olisi ollut... Mä olin ihan varma, että sanoit, että laitetaan pöytyä pöytään. Pöytyä korreeksi. Potua pöytään. Potua pöytään. Otua pöytyä. Mitä lapset sanoo Halloweenina, kun ne menee oven takia? No. Pöytä! Ai niin niinku pö. Ei vittu. Ei vittu. Ai. Miten se meni? Pöytyä! Kiitti. Hyvä. Yes. Ei mitään. Ensi kertaa. Ensi kertaa ja ensi jaksoa. Korosio Comedy kiittää. Mahtavaa kun seurailit. Ai. Ja forssalaisille terveisiä. Kiitti. Moi.